Ammatillisen opettajan työssä yhdistyvät oman substanssialan osaaminen ja pedagogiset taidot. Ammatilliseksi opettajaksi kasvaminen on pitkäaikainen kehitysprosessi, johon kuuluu näiden taitojen ylläpito ja kehittäminen. Henkilökohtaisen osaamisen kehittäminen ja johtaminen on myös tae jatkuvassa muutoksessa mukana pysymisessä. Ammatillinen koulutus on muuttunut osaamisperusteiseksi sekä opiskelija- ja työelämälähtöiseksi. Koulutuksen uudistuksen myötä työelämäpedagogiikan merkitys korostuu, sillä uudistus siirtää opetuksen yhä enemmän autenttisiin työympäristöihin. Samalla ammatillisen opettajan rooli opiskelijoiden ohjaajana haastaa opettajat uudenlaiseen pedagogiseen työtapaan ja sen kehittämiseen. Pedagogisten työtapojen lisäksi myös työvälineet ovat murroksessa, joka asettaa opettajat uusien digitaalisten haasteiden eteen ja etäopetuksen kehittämisen äärelle. Ammatillisen koulutuksen uudistuksen lisäksi myös yhteiskunnalliset ilmiöt, kuten globalisoituminen ja monikulttuurinen yhteiskunta, tuovat lisää haasteen opettajan arkeen opettajan tulee ajoittain pysähtyä tarkastelemaan omaa ammattipedagogista ajatteluaan ja tiedostamaan toimintansa sekä siinä ilmenevät kehittämistarpeet. Opettajan osaamisidentiteetin kulmakivenä on oman toiminnan itsearviointi. Sen avulla opettaja tunnistaa niin ammatillisen kuin pedagogisen osaamisensa vahvuudet ja kehittämiskohteet. Opettaja saa aineistoa itsearvioinnin tekemiseksi ensisijaisesti palautteen kautta. Opettaja analysoi opiskelijoiltaan, mentoreiltaan, työtovereiltaan, esimiehiltään tai sidosryhmiltä, kuten työelämän edustajilta saatua palautetta. Analyysin tuloksena hän muodostaa näkemyksen ammatillisesta ja pedagogisesta osaamisestaan. Voidakseen arvioida oman osaamisen nykytilaa, sitä täytyy verrata henkilökohtaisiin ja oman organisaation tavoitteisiin. Opettajaopintojen aikana opettaja-opiskelija kehittää osaamistaan voimassa olevan opetussuunnitelman osaamistavoitteiden mukaan. Kehittymissuunnitelma laaditaan opettajaopintojen loppuvaiheessa ja sitä päivitetään tarvittaessa. Opettajan kehittymissuunnitelmassa opettaja opiskelija varmistaa jatkuvan kehittymisensä opettajana. Oma kehittymissuunnitelma myös nivoutuu oman ammattialan ja työpaikan osaamisen kehittämiseen. Minä luonnonvara-alan opettajana kehitän pedagogisia taitojani jakamalla osaamistani ja työmenetelmiäni opettajakollegoiden kanssa ja verkostoitumalla niin oppilaitos- kuin työelämäosaajien kanssa. Kehitän omaa osaamistani myös monipuolisella ammatillisen opettajakorkeakoulun täydennyskoulutustarjonnalla. Alallani järjestetään täydennyskoulutusta ammatillisen osaamisen ylläpitämiseksi esimerkiksi digi- ja työelämäpedagogiikasta. Digipedagogista osaamistani kehitän osaamismerkkien avulla tai niiden digitaalisten ratkaisujen ja sovellusten käyttöönotolla, joista on apua opettamisessa ohjaamisessa ja oppimisessa. Pääsen mukaan opetustyössäni tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaan eri oppilaitosten ja työelämän kesken toteutettavien projektien, yrityshautomojen sekä rekrytointitapahtumien kautta. Uudistuvassa ammatillisessa koulutuksessa korostuu työelämäpedagoginen osaaminen näitä taitoja voin kehittää esimerkiksi yrittäjyys- ja yrittelijäisyystaitojen syventämisellä, joihin liittyvät tiimivalmennustaidot sekä tiimiopettajuus. Osaamiseni kehittyy osallistumalla opiskelijoiden kanssa ammattitaitokilpailuihin, ystävyyskouluihin suuntautuvan yhteistyön tai opettajavaihdon avulla, voin benchmarkata hyviä pedagogisia käytänteitä sekä kehittää kansainvälisyys- ja monikulttuurisuusosaamistani. Ammatillinen opettaja tarvitsee erityispedagogiikan osaamista tunnistaessaan oppimisvalmiuksia ja luodessaan vaihtoehtoisia ratkaisuja oppimismenetelmistä sekä oppimisympäristöistä. Erityispedagogiikan osaamistani voin täydentää esimerkiksi ammatillisella erityisopettajakoulutuksella. Halu opettajuuteni jatkuvaan kehittämiseen ja elinikäiseen oppimiseen lähtee loppujen lopuksi omasta itsestäni oleellista kuitenkin on, että työorganisaatio tarjoaa toimintaympäristön, jossa johto tukee yksilöllisiä keinoja ja kannustaa sekä rohkaisee opettajana kehittymiseen.